Sä oot muuttunut täysin. Niin onkin. Mä olin toissapäin. Ei kun eilen mä olin kampaajalla. Toi on ihan pelottavaa, että sä oot blondi nykyään. Se on ihanaa. Se on lähtenyt kokonaan se toinen puoli pois. Tai niin on. Pressikiertueellekin pois jo. Joo, mä halusin vähän vaihtelua. Sara, mä kuulin, että sä oot päässyt ylikuntoon tän elokuvan takia. Niin, mä vähän lipsautin sulle silloin viimeksi. En mä nyt enää oo siitä jo vuosi. Nyt mä oon jo taas päässyt plösähtää ihan täysin. Mitä tää ylikunto tarkoitti? Selvennä mulle vielä sitä. No se tarkoitti sitä, että mä olin vähän liikaa salilla. Että olisi voinut niinku, että sit siinä niinku helposti ei ollut aikaa sitten niinku muille tärkeimmille asioille. Mitä niin. Nämä tärkeimmät asiat on? No mitä nyt? Ihmiselämässä on pojat. Tärkeitä juttuja, tietenkin. Saanko mä uudella, että seurustelet sä nykyään? En mä halua puhua siitä. No en, sä oot kyllä tosi hyvä, kun sä oot noin ronski. Käyt sä vielä salilla? En. Lähteekö vielä siis punnerukset ja kaikki mahdolliset? Ei lähde, siis mä uuvahtaisin heti, jos lähtisin punnertamaan nyt tässä. Varsinkin näillä ei ole mitenkään mahdollista. Vielä kaksi nopeata kysymystä. Mikä oli tän kesän kohokohta sulla? Berliinin Roses baari. Mitä siellä tapahtui? Ryyppäämistä? Mä en itse asiassa ryypännyt silloin ollenkaan, mutta siellä oli tämmönen mies, joka riisui itsensä alasti ja halusi pussailla mua. Ja mä kieltäydyin. Se oli hyvin hämmentävää ja hauskaa. Siellä oli hyvä musiikki ja pinkit, karvaset seinät. Vaihtuiko puhelinnumerot? Ei missään tapauksessa. Hän väitti olevansa gay. Sä seurasit vaan sitä alastonta miestä? Joo, ja nauroin katketakseni, koska ei semmoista Suomessa näe. Sitten se viimeinen kysymys. Nyt on ensi-ilta. Minkälaiset tunnelmat on? Ihan mahtavat. Mua jännittää. Mä toivon, että ihmiset pitää tästä ja kuuntelen varmasti reaktioita paljon. Ja mun kaikki läheiset ja mun äiti ja kaikki on täällä ja mä oon ihan tohkeissani ja iloinen. Jännittääkö nää ensi-illassa vaan ne ihmiset? Joo. Ja se kun joutuu käveleen sinne eteen ja mulla on nämä korkeat kengät, mä aina menen lenkkareis muuten. Ja sulla on hieno puku päällä myös. Kiitos, se on Kroatiasta. Envy Room. Ihan vaan tätä varten. Joo. Kiitos sulle Sara ja palataan taas.